Mikko, menetetään heti valmius. Mene! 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 M
tuki, Erkko! Iu! Jatka, jatka, mene! Thank you.
Herkku! Herkku! Ota vähän täällä. Thank you.
voimakkaasti! Jatka!
Arto, tule selkeä! Katsotaan tässä välissä tulevia tapahtumia, eli tänä jalkapallopäivänä 17 alkaen Elias alas päin! Kova! Kova! Matias vai? Pyydä. Thank you.
13 pois ja 11 tilalle. Hei, ja sitten muuten maalivahti vaikka.
2-8 pois. Pitkälle keskeyttä riittävää ala.
etupuoli, etupuoli! Lenni, Lenni! Samoa. Arminen suoraan sit. Muuri ei väistä.
Thank you.
Te oma jätkä, hei! Täytyy tietää! Voitte kahva kontakti! Kentänne! Edelleen puolustaa! Ei saa unohtaa! Ennakkoajastuna tänne! Vahvana ykköseen!
Thank you.
Elias, vähän painetta vaan sinne hetki. Eteenpäin, Eteenpäin!